Kryptovaluutat voivat olla loistava tilaisuus, mutta huijarit ovat aina vaanimassa. Opi suojaamaan itsesi. Tee rahaa helposti. Sijoita kryptovaluuttaan ja ansaitse 10 000 euroa kuukaudessa. Ei riskejä, vain voittoa. 200% kuukaudessa? Kuulostaa liian hyvältä ollakseen totta. Rahasi ovat turvassa. Me hoidamme kaiken puolestasi. Rekisteröidy nyt. Jos näet tällaisia lupauksia, pysähdy. Mikään sijoitus ei takaa voittoa. Tämä on huijaus. Okei, luodaan tili ja katsotaan, miten tämä toimii. Hei herra Noah, olen välittäjäsi. Ensin tarvitsemme pääsyn sähköpostiisi. Me asetamme kaiken valmiiksi puolestasi. No. Sähköpostini on... Odota. Mitä? Minne rahani katosivat? Sähköpostisi on avain kaikkiin tileihisi. Jos joku pyytää pääsyä, se on huijaus. Noah avaa P2P-tilauksen. Tilauksesi on avattu. Noah on saanut viestin. Olen suorittanut maksun. Tarkista kuitti. Kiitos. Okei, vapautan kryptovaluutan. Noah päättää tarkistaa tilinsä saldon. Mitä tapahtuu? Missä rahani ovat? Älä koskaan vapauta kryptovaluuttaa ennen kuin olet varmistanut, että varat ovat saapuneet pankkitilillesi. Tämä on Maria, Noahin vaimo. Hän päätti ottaa tilanteen haltuunsa. Jos jokin kuulostaa liian hyvältä ollakseen totta, se todennäköisesti ei ole. Täällä on valituksia viivästyneistä nostoista. Ei riskin arvoista. Tämä välittäjä on kuitenkin lisensoitu ja sillä on hyvät arvostelut. Vaikuttaa luotettavalta. Hei Maria, on hienoa nähdä, että tutkit välittäjiä ennen valinnan tekemistä. Tämä on ensimmäinen askel turvalliseen sijoittamiseen. Ensimmäinen asia, jonka sinun tulee tehdä, on ottaa käyttöön kaksivaiheinen tunnistautuminen 2FA. Tämä on henkilökohtainen suojasi hakkerointia vastaan. Kaksivaiheinen tunnistautuminen ehdottoman tärkeää. Seuraa asiantuntijoiden analyysejä, mutta älä koskaan anna pääsyä lompakoihisi. Suorita kaikki kaupat itse. Aivan. Kukaan muu ei saa hallita rahojani kuin minä itse. Luotettava välittäjä on lisensoitu yritys, jolla on hyvä maine, eikä se vaadi pääsyä lompakkooni tai lupaa taattuja voittoja. Tämä on oikea ajattelutapa, Maria. Näin sijoitat turvallisesti ja fiksusti. Nyt tiedän tarkalleen, kuinka valita oikea välittäjä. Kaikki on hallinnassa. Älä koskaan jaa salasanoja tai pääsyä sähköpostiisi, pankkitiliisi, kryptopörssiisi tai lompakkoosi kenellekään. Valitse vain lisensoidut ja säännellyt välittäjät. Käytä kaksivaiheista tunnistautumista lisäturvaa varten. Tarkista aina, että rahat ovat saapuneet pankkitilillesi ennen kryptovaluutan lähettämistä. Luota välittäjäsi ohjeisiin, mutta suorita kaikki kaupat itse. Älä koskaan anna välittäjien tai kolmansien osapuolien käydä kauppaa puolestasi. Älä usko taattuihin voittoihin, sijoittamiseen liittyy aina riskejä. Vältä välittäjiä, jotka lupaavat epärealistisia tuottoja tai painostavat sinua toimimaan nopeasti. Älä koskaan vapauta kryptovaluuttaa ennen kuin olet nähnyt rahat pankkitililläsi. Älä koskaan jaa salasanoja tai pääsyä sähköpostiisi, pankkitiliisi, kryptopörssiisi tai lompakkoosi kenellekään. Sijoita turvallisesti.